tervetuloa Senioripuhetta podcastin pariin. Tänään mulla on vieraana Maria Kihlström, joka on erityistason seksuaaliterapeutti, somevaikuttaja ja tietokirjailija. Tervetuloa. Kiitos. Tänään tosiaan keskustellaan senioreista ja seksuaalisuudesta. Mitkä on ihan ensimmäiset ajatukset liittyen senioreihin ja seksuaalisuuteen? Varmaan ensimmäinen ajatus on se, että mun mielestä tästä aiheesta puhutaan liian vähän. Et liian vaiettu ja ehkä tabujen ympäröimä aihe, koska meillä kaikilla on seksuaalisuus ihan sieltä lapsuudesta aina kuolemaan saakka. Tai syntymästä kuolemaan saakka. Et kyllä tästä puhetta tarvitaan. Et onneksi sä pyysit mut tänne. No niin, nyt voidaan sitten keskustella ja tuoda tosiaan näitä ihmisten kuultavaksi näitä juttuja. Tosi tärkeä ja laaja aihe ja tuntuukin, että on tosi vaikea rajata tavallaan tästä nyt mitään tällaista niin kuin sellaista ytimekästä, kun olisi juteltavaa tästä aiheesta tosi paljonkin, mutta ehkä me tehdään joskus myöhemmin sitten vielä joku toinenkin jakso, jossa käsitellään sitten vielä jotain, mikä jää puuttumaan, tai jos ihmiset vaikka innostuu kysymään jotain, kyllä, niin se olisi aika mahtavaa, että saisi tavallaan semmoista puhetta myös sitten tästä. Mutta millainen on seniorien seksuaalihistoria? Sitä täytyy alkaa katsoa tavallaan siitä maailmasta ja yhteiskunnasta käsin, mihin he on syntynyt. Että kyllähän Suomi on ollut erilainen 20-, 30-, 40- tai 50-luvulla kuin nyt 2020. Ja se, millainen kasvatuskulttuuri on ollut, onko syntynyt maalla, kaupungissa, onko uskonnollinen yhteisö vaikuttanut siihen. Ylipäätään lapsen kasvatus on nähty hyvin eri tavalla. Joo. Mitenkäs se suvaitsevaisuus, miten silloin on niinku suhtauduttu ylipäänsä? No, lähtökohtaisesti lapsella ei ole tohon aikaan ollut seksuaalisuutta. Et varmaan sen niinku selkein, mikä on näyttänyt sitä, on ollut esimerkiksi ajatus siitä, että lapset ei koskettele itseään. Tai kun puhutaan usein, nykyään puhutaan unnutuksesta, mutta se on sama asia kuin itsetyydytys lapsilla. Ja se oli siis hyvinkin, nähtiin negatiivisessa valossa ja kiellettiin ja saatettiin puhua edelleen itse saastutuksesta. Ja niin kuin moni muistaa varmasti vaiheen, kun sanottiin, että kädet peiton päälle. Joo. Ettei vaan koskettele itseään. Joo. Ja seksuaalivalistuskirjat oli myös täynnä ajatuksia siitä, että älä tee sitä, mene vaikka kylmään suihkuun. Joo. Ja pahimmillaan se on ollut sitä, että ollaan jopa jossain vaiheessa suositeltu pakkopaitaa tai seinää kytkemistä vanhemmille. Joo. Ja tämä Arvo Ylpökin on aikanaan suunnitellut vaateen, ettei lapset pääsisi koskettelemaan itseään. Mutta siis taustallahan on tiedon puute. Mm-hmm. Ei olla tiedetty lapsen seksuaalisuudesta vielä kunnolla, eikä olla myöskään tiedetty, että itsetyydytys on ihan turvallinen ja ihana asia. Miten se sitten näyttäytyy tavallaan, että kun ne, jotka on elänyt tollaisen lapsuuden, että kädet peiton päälle ja niin kuin, että siitä on puhuttu semmoiseen negatiiviseen sävyyn, tai ehkä ei ole puhuttu, mutta silti epäsuorasti niin kuin kielletty, niin mitä se aiheuttaa vuosikymmenten aikana, kun miettii, että nyt jotkut on 80-90-100-vuotiaita? Niin, siis se helposti se aiheuttaa sen tunteen, että minussa on vika, minun kehossa on vika, tai onko mä jotenkin sairas, kun mä haluan kosketella itseäni. Ja sinne taustallehan alkaa kertymään häpeää tunnetta siitä, että jotain on pielessä. Ja myöhemminkin, kun tulee halu ja tarve koskettaa itseään, se tuntuu väärältä. Se voi tuntua kirjaimellisesti saastaiselta. Joo. Ja se on usein, ehkä terapiatyössä näyttäytyy enemmän tästä seuraavan sukupolven ihmisten tarinat, niin se näyttäytyy myös sellaisena, että omat vanhemmat on puuttunut siihen itse kosketteluun myöskin, että se on siirtynyt seuraavalle sukupolvelle usein se sama niin kuin ajatus, että se on väärin, se on pahaa, älä tee niin. Ja joskus todella niin kuin rajuinkin sanakääntein, mikä voi pahimmillaan jättää traumaa. On jättänyt varmasti heille ja on voinut siirtyä eteenpäinkin. Et siinä puhutaan just ylisukupolvisista niin, kyllä, asioiden siirtymisistä. Ja siinä varmaan menee aika montakin sukupolvea. Voi mennä. Tietysti riippuu perheistä paljon, mutta kyllä, kuvittelisi, että tollainen ei aivan äkkiä välttämättä sieltä aivan haihdu, kun kyllä miettii, että miten niinku
ei nyt nuortenkaan keskuudessa ihan niin paljon puhuta kuin mitä voitaisiin puhua niin kuin seksuaalisuudesta. Kyllä. Vaikka tietenkin enenevissä määrin koko ajan. Ja hienoa, että niin kuin säkin olet osaltasi niin kuin edistämässä tätä asiaa. Että. Miten sitten seksuaalinen väkivalta, niin miten se on silloin aikoinaan näkynyt? Seksuaalinen väkivalta on ollut hyvin vaiettu teema. Et se on ehkä se, miten mä oon lukenut aiheesta ja ylipäätään mun luonnolla aina välillä tulee vastaan tämä niinku teema silleen, että jossain perheessä on vaikka tiedetty, että joku sukulainen on kosketellut tyttöjä tietyssä iässä, mutta siihen ei ole voinut puuttua, joo, koska niinku näistä aiheista ei ole puhuttu. Ja mä tiedän asiakkaalta keissejä myös, jossa jopa poliisit on sanonut perheelle, että ei kannata lähteä viemään tätä eteenpäin, että teille tulee enemmän harmia tästä. Okei. Okay. Ja sitten ihan terapia-asiakkaiden kautta tavallaan eräskin asiakas, mikä oli tällainen lähempänä 80 rouva, niin hän sanoi, että ei hän ole voinut puhua kenellekään. Että siihen aikaan ajateltiin, että se oli naisen syy. Mm. Et ei kukaan olisi hänelle antanut mitään myötätuntoa, että hänen maineensa olisi vaan mennyt. Et hän oli kantanut siihen asti, kun hän soitti mulle, niin hän oli kantanut 3 raiskauksen traumat elämässään ja kehossaan ja yrittänyt niinku ajatella, että ei se ollut oma syy, niin, vaikka niinku yhteiskunta ympärillä piti sitä naisen syynä. Mm. Ja tietenkin täytyy muistaa just toi raiskauslainsäädäntöön liittyvä muutos siitä, että raiskaus avioliitossa kriminalisoitiin vasta silloin 94 vuonna, mikä on kuitenkin ihan hetki sitten vasta. Että tosi moni on elänyt avioliitoissa, missä on ollut raiskauksia, ja edelleenkin seksiin pakottaminen lähisuhteessa on aihe, mistä helpommin vaietaan, kun haetaan apua tai mennään poliisin luo. Joo, se voi olla sillä lailla, ihmiset saattaa helposti varmaan selitellä sitä, että ei niinku näe tavallaan, tai se voi olla siinä, että kun on se parisuhde, avioliitto, niin se raja on jotenkin ehkä vähän vaikea hahmottaa myös sitten siinä. On, ja jos on lapsia, ja niin, ylipäätään niin kuin perhe tekee sen, että haluaisi suojella perhettä, että sitten jos sä lähdet julkisuuteen, tai vaikka ei olisi julkisuuteen, mutta perheen ulkopuolelle puhumaan seksuaalisesta väkivallasta, niin siinä jollain tavalla toki altistuu kaikki. Mutta samaan aikaan se olisi kuitenkin sen uhrin oikeus saada apua ja että se loppuisi se toiminta, mikä on seksuaalista väkivaltaa. Kyllä. No mitäs homoudesta sitten? Se on tosiaan, sitä on ajateltu pitkään sairautena ja kyllä, sitä on ajateltu sairautena. 1700-luvulla vielä Turun torilla katkottiin homojen päitä ihan vaan muistuttaakseen siitä, että kuinka kamala asia se oli. Että sitä on, niin kuin siitä on saanut Suomessa kuoleman tuomio jopa joskus, että homous on ollut kyllä niin kuin monin tavoin negatiivisen niin kuin sädekehän ympäröimä ja niin kuin voi puhua ihan ihmisoikeusrikkomuksesta niin kuin vuosisatoja ja vuosikymmeniä aikana. Ja mitä se on ollut sitten, kun se lainsäädännössä ollaan luokiteltu rikokseksi ja sairaudeksi, niin se on ollut tietenkin hyvin vaiettua. Ihmiset on kokenut olevansa vääränlaisia, on koettu jälleen häpeää, on piiloteltu, on ehkä joutunut menemään naimisiin niin vastakkaisen sukupuolen kanssa ja tukahduttamaan omaa seksuaalisuutta, mikä ei aiheuta yleensä mitään hyvää. Että se aiheuttaa esimerkiksi masennusta tai se aiheuttaa sitten uskottomuutta tai se aiheuttaa sitä, että kun ihminen tukahduttaa itsensä, niin se ei näe ylipäätään elämällä välttämättä merkitystä kunnolla. Et Tommi Kinnunenhan on kirjoittanut, suomalainen loistava kirjailija, tämän kirjan Neljäntien risteys, missä käydään läpi. Onkohan siinä 4 vai 5 sukupolven aikana tavallaan, kun se yksi isä on homo ja se on joutunut mennä naisen kanssa naimisiin, koska se ei olisi ollut mitenkään mahdollista pienessä kylässä mennä tai olla miehen kanssa, ja joo, miten se vaikuttaa sen koko suvun tarinaan. Se oli hienosti tavallaan, näytetään sen kirjan kautta se, että kuinka niin kuin syvä vaikutus sillä on monen ihmisen elämään, kun joku joutuu kieltämään niin olennaisen osan itsestään kuin seksuaalisuutta. Kyllä.
niin se vaikuttaa aika moneen ihmiseen. On. Ja niin kun varmasti monen identiteettiin on. Ja ajatuksiin niin kun siitä seksuaalisuudesta ja kuka kyllä. minä olen ja kyllä. mitä minä saan tehdä. Kyllä. Ja etenkään kun ei voinut siis edes puhua omalle kumppanille. Mm. Että se kumppani tietenkin ajatteli, että hän ei ole kiinnostava ja haluttava. Niin. Ja tässä on joku niin. vika, että lapset tehtiin. Joo. Se tehtiin. Joo. Että se kirjan päähenkilöt elää siellä vähän ennen talvia jatkosotaa. Ja sitten sen jälkeen niin kun sieltä se niin kun lähtee se tarina. Joo. Tosi mielenkiintoinen. Suosittelen. No niin, täytyy ottaa kirjalistalle. No onko meille siirtynyt sukupolvien yli tämmöisiä tabuja ja puhumattomuutta ja henkisiä haavoja? Kyllä niitä on, ja sitten ne on tietenkin eri suvuissa erilaisia. Et tavallaan jos sukupuuta tutkitaan, niin suomalaisissa sukupuissa alkoholi vaikuttaa aika monissa sukupuissa. Sitten tietenkin, jos ajatellaan taas siis seksuaalisuuteen liittyviä asioita, niin uskottomuus on aihe, mikä niin kuin voi näkyä siellä. Usein se on piilossa, mutta se vaikuttaa. Ennen kuin ehkä syvälineet muuttu paremmiksi, niin syntyi lapsiakin myös näistä sivusuhteista, äppärälapsia, mitkä on ollut hyvin iso häpeän ja syyllisyyden paikka monille ja myös salattu. Joo. Tavallaan, että ei olla tiedetty kukaan isä esimerkiksi, tai se on täysin tarkoituksellisesti tehty. Joo. On ollut tietenkin seksuaalinen väkivalta on asia, mikä näkyy siellä, koska seksuaalinen väkivalta vaikuttaa ihmiseen ja se vaikuttaa myös sit hänen vaikka tulevien lastenkin elämään sitä kautta, miten hän kasvattaa lapsia. Just tämä homous teemana tai ylipäätään, jos ei koe esimerkiksi omaa sukupuoltaan oikeana, sehän on ollut vielä niin kuin vaietumpi asia kuin, niin kuin seksuaalinen suuntautuminen, se, että jos ei koe omaa sukupuolta oikeana. Mm. Et nyt tuntuu, että sukupuolen moninaisuudesta saa jo puhua, mutta siitä ei ole kauan saanut puhua, että se on hyvinkin uusi aihe vielä. Ja tietenkin ylipäätään, miten avioliitolla on nähty. Et mä usein puhun seksuaalikasvatus, kun mä puhun vanhemmille siitä, että me saatetaan siirtää vaikenemalla seuraavalle sukupolvelle esimerkiksi ajatuksen siitä, että ei seksuaalisuudesta puhuta, tai se on jotain negatiivista, koska siitä ei puhuta. Mm. Tai sitten ne on sellaisia yksittäisiä kommentteja siitä, että sellaista hirveätä pakollista avioseksiä, tai niinku pakko oli antaa silloinkin, tai vaan lasten takia tehtiin sitä, tai ihan vaan se, että vaikka jompikumpi vanhemmista on haukkunut omaa kehoa paljon. Niin, että ne voi olla hyvinkin niin kuin arkisen tuntuisia tai sit isoja ja jopa traumaattisia. Että se skaala on iso. Ja sitten mennään tietenkin tähän hellyysaiheeseen, mistä me varmaan puhutaankin myöhemmin lisää. Mutta miten ollaan kosketettu? Onko pidetty sylissä ja halattu? Niin. No siitä tosiaan olikin tässä heti niin seuraavaksi, että kosketus on suomalaisille edelleen ehkä semmoinen aika vaikea asia ja tabu. Et mitä ajatuksia sulla syntyy tästä? No silloin sotien jälkeen etenkin ajateltiin lasten kasvatuksessa, että vahva lapsi kasvaa yksin. Että se ei tarvitse syliä ja hellyyttä tai lohdutusta. Että heikot kasvaa sylikkäin ja lähekkäin. Ja tavallaan se oli hyvin vallalla oleva, mikä teki sen, että ensinnäkin se aikuisen puoleen kääntyminen ja avun pyytäminen tukahdutettiin. Mm. Varmasti tuli jollain tasolla vahvoja lapsia, että ne oppi pyyhki kyyneleet tai nielemään itkun. Mutta se myös aiheutti sen, että ne nieli tunteet. Niin. Mikä näkyy sitten sellaisena, että ei tunnisteta ehkä tunteita. Tulee vaan jollain tavalla kehoon tuskainen olo. Se voi tietenkin näkyä ihan sit sellaisena hallitsemattomana myös, että sit kun ne tunteet tulee riittävän kovina, niin niitä ei pysty ollenkaan niin kuin käsittelemään. Ja parisuhteessa etenkin se muodostuu tosi hankalaksi, jos ei pysty ilmaisemaan tunteitaan. Sitten mä tiedän myös, että terapiatyön kautta, että joissain perheissä ollaan hyväksytty myönteiset tunteet, mutta ei negatiivisia ollenkaan. Okei. Eli tavallaan kaikki negatiivinen on vaan painettu pois ja ollaan ollut tosi iloisia ja tämäkin näkyy parisuhteissa. Mutta se kosketus tavallaan tunteiden lisäksi vielä, niin se on tietenkin hyvin haastavaa, että jos sä et ole lapsena oppinut olemaan toisen lähellä, mutta nuoruudessa tulee sitten se seksuaalinen, niin kun muuttuu siihen aikuisen seksuaalisuuteen, niin voi olla, että on se seksuaalisuus ja sitten sellainen ei-seksuaalinen rakkaudellinen kosketus, niin se ei tunnu edes tarpeelliselta. Että sitten siitä tulee iso ristiriita, että on niin kuin seksi ja kaikki muu tuntuu turhalta tai oudolta tai ahdistavalta.
että näitä sitten terapiatyössä usein niin kuin annetaan sanoja niille ja mietitään, joo, että miten sitä voisi harjoitella ja lähestyä toista. Ja sitten jos toisella taas on kokemusta se niin kuin kosketuskulttuurista ja on halattu, niin hän kokee täysin, että hän jää ilman huomioon ja niin rakkautta. Että eikö se välitä musta, kun sä et tule mun lähelle. Muuten kuin vaan siitä harrastamaan seksiä. Niin, kyllä. Ja tuossa niin kuin ton pohjalta tulee just semmoinen ajatus, että kun ihmiset niin kuin menee yhteen ja perustaa perhettä, niin siihen tuodaan aikamoinen niin kuin menneiden sukupolvien, kyllä, taakka siihen, kyllä, perheeseen ja sitten siirretään jotain sille omalle jälkipolvelle. Että siinä pitäisi olla hyvinkin tarkkana, mutta jotenkin se voi olla, onko se semmoinen asia, että sitä ei niin tiedosteta, niin sitten se vaan menee, kuinka se menee ja vähän niin kuin mennään sitä samaa kaavaa, mitä aina ennenkin. Silleenhän se on ajateltu, että tavallaan kyllä niin kuin ihmiset osaa hommansa ja kyllä niin kuin, että ei rakkautta tarvitse harjoitella ja niin liika puhuminen on turhasta. Ja kyllähän seksiäkin nyt vaan kaikki tietää, miten sitä tehdään. Että nehän niin osasivat oletuksia ja uskomuksia. Että mä usein kiitän mun asiakkaita siitä, että ne on ollut niin rohkeita, että ne ei ehkä haluakaan enää siirtää kaikkea seuraavalle sukupolvelle. Että ne oikeasti miettii, että mitkä asiat oli hyviä ja mitkä oli ehkä vahingollisia. Eikä tarkoitus, joo, ole alkaa vihaamaan aiempia sukupolvia, vaan myös ymmärtää, että mistä, kyllä, se on johtunut. Kyllä. Koska myös omat vanhemmat tai isovanhempien tekemiset on helpompi ymmärtää ja hyväksyä, kun ymmärtää sen niin kuin yhteiskunnan ja maailman, missä ne on elänyt. Että se myös luo sellaista jopa yhteyttä. Mm. Ja kuitenkin jokainen toimii sen oman parhaan ymmärryksensä, kyllä, mukaisesti. Että, kyllä, tuskin kukaan niin kuin tahallaan sitä, niin, pahaa on, kyllä, halunnut kellekään. Kyllä. Että se niin kun, puhuminen on mun mielestä äärettömän tärkeä näissä, että sillä saadaan ymmärrystä itseen ja muihin. Miten suomalaisten tämmöinen sisu ja yksinpärjäämisen perinne näkyy sitten tässä kosketuksessa tai läheisyydessä ylipäätään? Osa saattaa ihan alkuun sanoa, että en mä nyt tarvii. Joo. En tarvii kosketusta tai halausta, mutta ihminenhän tiedetään tutkitustikin, että jos me ei saada kosketusta, niin se voi tuntua ihan fyysisenä kipuna. Mm. Että mä niin kun usein puhun edes siitä, että saa silitystä tai voisiko kumppani harjata hiuksia tai niin kun, ihan käsivarren sivelyä. Et joskus mä teen jopa asiakkaille niin, että mä istun sohvan niiden viereen ja laitan tyynyn mun syliin ja mä silitän heidän hiuksia vaikka. Että tämä ei tee todellakaan kaikkienkaan, mutta jos se tavallaan sopii siihen tilanteeseen ja mä kysyn asiakkaan luvan, niin joskus se on tosi tarpeen, että voi vaan rauhoittua, koska se vaikuttaa meidän parasympaattiseen hermostoon ylipäätään, että me niin kuin rauhoitutaan ja stressitaso laskee sen kosketuksen kautta. Että kaikki kosketus ei ole niin seksuaalista, vaan se voi olla hyvinkin, niinpä, sellaista, niin kuin mä usein sanon, että opetellaan turvallista kosketusta ja sen vastaanottamista. Joo. Et meille on usein helpompi antaa toiselle kosketusta kuin ottaa vastaan. Ja se liittyy just tähän kysymykseen, että jos ei ole saanut hellyyttä siellä lapsuus-nuoruusvuosina ja turvallista kosketusta, niin on vaikea ottaa sitä vastaankaan. Joo. Että se antautuminen on vaikea tai luottaminen. Kyllä, joo. Joo, ja meilläkin aika paljon niin kun tuossa ihan senioreiden kanssa niin huomaa, että kuinka se kosketus on hirveän vahva ja vaikuttava, että jos on vaikka, ajatellaan vaikka joku muistisairas, joka ei välttämättä halua nyt lähteä yhtään mihinkään kotoa, ja sitten laittaakin käden olkapäälle ja vähän silittää ja kysyy, että eikö nyt mentäisi vähän kävelemään ulos tai lähettäisi johonkin kahvilaan tai jotain, niin yhtäkkiä saattaa ihan toinen ihminen katsoa niin kuin silmiin, ja niin kuin sitten, että se vaikuttaa tosi niin kuin vahvasti. Kyllä. Ja niin kuin huomaa, että nekin haluaa aika paljon halata. Et kun me aika usein halataan, kun me mennään ja lähdetään sieltä asiakaskäynniltä, niin joskus joku on sanonut, joku läheinenkin, että ei meidän äiti oikein ole kova halaamaan. Ja sitten kun ollaan kysytty, että saako halata, no tottahan toki. Mm. Ja sitten joka kerta niin kuin halataan. Et siellä voi olla varmaan paljon myös tämmöisiä uskomuksia, että ei meidän äiti tai ei niin kuin, eihän niin kuin halua tai ole semmoinen niin kuin vieraiden kanssa. On. Ja se halaaminen tai tuollainen kosketus, mä näin itse, kun mun isovanhemmat ehti olla 50 vuotta naimisissa ja sitten tuossa 10 vuotta sitten mun isoisä sitten joutui saattohoidon syövän loppuvaiheessa, niin mä näin sen, miten niin kuin jotenkin se kosketus
oli hirveän parantavaa, että mamma piti pappaansa siis lusikka-asennossa, siellä oli kaksi sairaalaseen lyöty yhteen, ja ne makasi sille kyljellään molemmat, ja mamma vaan silitteli pappaa, että se jotenkin rauhoitti niiden kipujen niin kuin keskellä kaikista eniten, että se jotenkin, kun katsoi siitä sivusta, niin tuntui, että tavallaan siinä kirjaimellisesti siitä, kun se synnyt pienenä toisen syliin, niin se päättyi yhtä lailla pienenevänä ihmisenä oman rakkaan syliin, että se oli Se mä jotenkin niin kuin laitoin sydämeen ja ajattelin, että noin sen kuuluu olla. Mm. Että niin kuin lääkkeet auttaa, toki niitä tarvitaan, mutta mä luulen, että se mamman kosketus oli kyllähän äärettömän tärkeä niinä viimeisinä hetkinä. Kyllä, ihan varmasti. Ihana kyllä, toi tulee ihan semmoinen liikuttunut olo. Seniorit ei välttämättä tunne niin hyvin henkisen ja fyysisen väkivallan rajaa, niin tuleeko se sitten sieltä heidän seksuaalihistoriastaan? Ihan varmasti osittain tulee, että tavallaan ei olla, ensinnäkin ei ollut seksuaalikasvatusta, että kukaan olisi kertonut tavallaan siitä, että mitkä on kehon rajat, miten toinen ihminen saa tulla lähelle, miten niitä rajoja on kunnioitettu, että ylipäätään sellainen ei vaan seksuaalinen väkivalta, vaan myös tavallaan on ollut luunappeja ja on läpsitty lapsia, on kuritettu kepillä tai vyöllä, on jopa lyöty, niin tavallaan ne on kaikki rikkonut sitä sen lapsen fyysisiä rajoja. Joo. Ja yhtä lailla se henkinen kurittaminen, että henkistä kurittamista on niin kuin raju huutaminen tai toisaalta vaikka eristäminen, että lapsi on jätetty yksin pitkiksi ajoiksi ja tavallaan hylätty henkisesti siinä vaiheessa, kun se olisi tarvinnut just aikuisen tukea siihen, että miten selvitellä tunteita. Mutta ei siihen aikaan näitä asioita ei tunnettu samalla lailla, eikä niistä puhuttu, ja meidän lainsäädäntökin oli erilainen. Että näitä niin kuin ei voi täysin verrata, mutta se on hyvä ottaa huomioon siinä, ettei just siirrä sitä taakkaa, mikä sieltä tulee. Niin. Ja myös, niin kuin aiemmin puhuttiin, niin se seksuaalinen väkivaltakin oli varsin vaiettua, ja kun asioista vaietaan, niin ne myös niin kuin tapahtuu helpommin, ja ne mahdollistuu sitä kautta, että ei jäädä ehkä kiinni. Joo. Joo, ja tuosta niin kuin, tästä tulee nyt tällainen pieni ajatuskatkos, joka leikataan sitten pois. Aloitas nyt. Niin, että meidän varmaan niin kuin täytyisi tehdä jotain hyvin vahvasti, niin kuin, tuoda tätä asiaa esiin niin, että seniorit niin kuin oppisi ymmärtämään sen, että mitkä on heidän oikeutensa. Kun miettii, että iäkkäänä sun toimintakyky alenee ja sä et pysty välttämättä edes sanottaa sitä, että kuka tahansa voi tehdä sulle väärin. Se voi olla puoliso, lapsi, ihan kuka tahansa tuttava, ystävä, tai sitten se voi olla jopa jossain hoitokodissa tai joku hoitaja, niin ja näistä on valitettavasti joutunut lukemaan myös juttuja, ja siitä tulee jotenkin ihan semmoinen kamala tunne kyllä, että et niinku, sitä pitäisi jotenkin tosi vahvasti tuoda, mutta onko, niinku, onko sitä jotenkin vaikeaa tuoda niinku näille senioreille esiin, vai, tai kun luulisi, että ei se nyt ole niin hirveän hankalaa kertoa, että missä menee sun rajat, mutta mitä sä luulet, että miksi se on sitten niin vaikea? Onko se niin vahva se tunne siellä, että sä et saa kertoa niitä asioita kenellekään? Niin, se pitäisi aloittaa vähän sieltä seksuaalikasvatuksesta, just, että niin. Miten puhua niistä kehon rajoista ja miten tavallaan, keneltä sä voit sit pyytää esimerkiksi apua. Niin. Et mun mielestä yhtä lailla lastenkin kanssa on hirveän tärkeää se, että nimetään aikuiset, keneltä voi pyytää apua, niin yhtä lailla seniorin kanssa voisi miettiä, että jos jotain kävisi, niin kenelle mä voisin kertoa? Niin. Ja miten se kerrotaan? Ihan tällaisia niin kuin hyvin konkreettisesti. Niin. Ja myös mitä se niin kuin on. Että voi olla, että jälleen seniori ei itse ehkä tunnistaisi, mitä se väkivalta on. Miten tarkoittaa suostumus, että tavallaan kun hoitaja esimerkiksi, jos tekee vaikka pesuja, niin jollain tasolla sen pitäisi olla kuitenkin niin, että asiakas on antanut suostumuksen siihen. Ei tietenkään voi olla niin kuin vaipan kanssa pitkään, jos siellä on niin kuin tavaraa ja se pitäisi puhdistaa, mutta samalla niin kuin pitäisi huomioida kuitenkin, että kyse on ihmisestä. Ja niin kuin nyt tehdään näin ja näin. Ja
Kyllä. Sä tiedät tämän paremmin. Samalla tavalla niin kuin mä vertaan usein lapsia, että ei siinä ole sinänsä eroa. Että jos ihminen on avun tarpeessa, niin hänen myöskin niin kuin omaa kehoa ja kaikkea pitäisi kunnioittaa koko ajan siinä. Kyllä. Joo, ja sitten tällä alallahan nyt kovasti on sitä kiirettä ja ei välttämättä pystytä kohtaamaan ja olla läsnä. Että sitten vaan mennään ja otetaan kiinni niin kuin sängystä ja nostetaan tai lasketaan laidat ja pyöritetään ja käännetään ja laitetaan vaippaa ja sukkaa ja kaikkea. Niin tavallaan jotenkin se, että sitten vaan lähdetään seuraavan luokseen, se on jotenkin tosi karua. On. Siinä mä kyllä niin kuin käännän katseet poliittisiin päättäjiin, että sehän ei ole lähihoitajien tai vaikka sairaanhoitajien vika, vaan niin kuin järjestelmässä on vikaa, kyllä. Että ei ole hoitajilla aikaa hoitaa. Mm. Se tilanne on tosi ristiriitainen ja ikävä kyllä sitten on sitten vanhuksia tai vaikka pienet lapset päiväkodissa liian isoissa ryhmissä, niin ne joutuu maksaa siitä asiakkaat. Niin, niinpä. Mitä tuollaisia jälkiä sitten se jättää, erityisesti jos mietitään niin kuin senioria, että jos he kokee tämmöistä väkivaltaa, joko lähisuhdeväkivaltaa tai sitten hoitosuhteessa, niin mitä se tavallaan jättää tai millä tavalla se niin kuin ilmenee? Usein uhrin kehoon jää kehollinen trauma. Voi olla, että tietynlainen kosketus jatkossakin tavallaan aktivoi sen ikävän muiston. Voi olla, että siitä syntyy tosi raju ahdistus, osa saa jopa niin kuin paniikkihäiriön kaltaisia niin kuin oireita. Voi tulla unettomuutta, voi tulla ylivilkkautta tai väsymystä. Voi olla, että on sellainen ylipäätään ahdistus, mikä tuntuu, että sille on niin kuin jotenkin muotoa tai ei ymmärrä, että mistä se kumpuaa. Voi olla tosi surullinen olo. Voi olla, että alkaa pelkää vaikka hoitajia tai pelkäämään vierailijoita. Tai voi olla, että sen takia itse muuttuu jollain tavalla niin kuin väkivaltaiseksi tai aggressiiviseksi, kun pelkää sitä, että nyt tapahtuu jotain. Että sen tavallaan meidän hälytysjärjestelmä aktivoituu liikaa siitä. No niin. Tauko. Ja tietenkin se on hankalaa, etenkin jos asiakas on teilläkin silleen, että ei pysty puhumaan vaikka. Mm. Että silloin voi olla hoitajankin hirveän vaikea ymmärtää, että mitä tapahtuu. Niin, kyllä. Et mä en, niin. Ja aika paljon puhutaan, tai semmoinen sana, mistä itse vähemmän tykkään, mutta semmoisesta niinku häiriökäyttäytymisestä, että jotenkin ajattelee, että ei kai me kukaan häiriökäyttäydytään niin kuin tarkoituksenmukaisesti tai tietoisesti, että niin kuin hoitokodeissa erityisesti, jos on vaikka muistisairautta tai muuta, ettei aivan täysin niin kuin kykene elämään niin kuin tässä ja nyt ja ilmaisemaan itseään, niin sitten siitä semmoisesta erilaisesta toimintatavasta, just vaikka semmoista, että jos joku vanhempi herra nyt sitten vaikka puristaa jotain hoitajaa takapuolesta tai sanoo jotain, niin kuin semmoista, mistä ajatellaan, että tosi pervoa ja härskiä, niin sitten helposti just ajatellaan, että joo, että tässä on nyt tällaista häiriökäyttäytymistä. Jotenkin tuntuu, että harvoin mennään sinne juurisyyhyn tai sinne, mitä siellä on, miten se voitaisiin poistaa. Niin sehän olisi hirveän tärkeää tuossa vaiheessa keskustella siitä, että sä ylitit nyt mun kehon rajat ja käydä sitä keskustelua, että miksi hän teki niin ja miksi hän ajatteli, että niin saa tehdä ja niin kuin mulla tuli mieleen yhden hoitajan kertoma keissi, missä just vanhempi rouva ei halunnut missään nimessä tavallaan alapääpesua. Ja jossain vaiheessa sitä oli kuitenkin pakko tehdä, kun hän ei itse kyennyt. Ja sitten siitä meni aikaa, kunnes selvisi, että hänelläkin oli taustalla seksuaalista väkivaltaa. Mutta tavallaan, koska sille ei ollut sanoja ja se oli ollut niin pitkään niin kuin kertomatta, että se tavallaan tuli ilmi vasta, kun jonkun toisen piti koskea hoitotyön takia. Joo. Ja mä luulen, että tällaisia kokemuksia hoitajilla varmasti on enemmänkin, että on jotenkin selittämätön tilanne, että miksi tuo ihminen käyttäytyy noin. Kyllä. Mutta silloin kannattaa niin kun yrittää olla sensitiivinen, ja mä aina sanon, että nähdä asioiden taakse. Että yleensä se eka reaktio ei ole se, mistä on kyse, vaan sitten siellä takana on jotain. Sepä se. Ja paljon kuulee sitä, että kun on alkanut vaikka kotihoito käymään jonkun seniorin luona, rouvan luona, ja sitten tulee ekan kerran se mies, jonka tulee siinä suihkupäivänä. Mm. Ja sitten monet käännyttää ovelta, sanoo, että en mene suihkuun. Ja niin kuin, että se varmaan juontaa juurensa sieltä, niin kuin heidän sieltä
lapsuudesta ja historiasta, kasvatuksesta, miten silloin on puhuttu, että et onko se ollut sitten tosi... On se kyllä itsellekin, siis pakko myöntää, että on se kyllä niin semmoinen asia, niin, että jos mä olisin vanha, mä oon monta kertaa miettinyt sitä ennen kuin edes niinku on tavallaan tullut näin konkreettiseksi, että tietää, mitä tavallaan, mikä se suihkupäivä on ja mitä silloin tapahtuu, niin oon mä itsekin miettinyt, että kuinka avuttomia ja hauraita ne jotkut voi olla. Ja niin kuin, että haluaisinko mä käydä suihkussa vanhana sillä tavalla? Ja mä itse just mietin sitä, että eikö tuossa ole mahdollisuutta tavallaan rajata sitä, että vaan naishoitaja. Koska jollain... No ne esittää ne toiveet ja ne kirjataan ylös, mutta se ei silti välttämättä toteudu. Koska siis mä kanssa niin kuin kyllä itse niin kuin seksuaaliterapeuttina tuntuu tietyllä tavalla surulliselta, että jos niin kuin pakotetaan siihen, niin, että niin kuin mieshoitaja pesee naista, jos se tuntuu vaikealta, mutta tietenkin tässä tullaan taas tähän resurssikysymykseen, mutta niin, ainakin siinä hoitajilta vaaditaan sitten vielä ehkä enemmän sitä niin, sensitiivisyyttä ja kyllä, puhetta. Kyllä. Mutta yhtä lailla niin kuin toi rajaton seksikäyttäytyminen taas vanhuksien niin kuin puolelta on sellainen asia, mistä pitäisi pystyä puhumaan, ja sen sijaan, että haukuttaisiin vaikka kahvipöydässä tai niin tavallaan yrittää käydä sitä keskustelua, että tämä ei ole oikein. Niin, niin. Ai niin, ja se mulla tuli myös mieleen, kun sä sanoit siitä, kun sä laskit käden, tai jos laskis käden vaikka vanhuksen olkapäälle, niin niissäkin mä niin kun, nyt kun on tullut tämä MeToo-kampanja, ja niin kun, siellähän tuli myös keissejä hyvin kaukaa, että kaikki ei ollut kauhean uusia keissejä, niin myös se, että vaikka se olisi vaan käsi olkapäällä, niin kannattaa kysyä, että voinko mä koskettaa sua. Että sitä mä niinku toivoisin ihan, ihan sieltä pienistä niinku vanhoihin ihmisiin asti, että kaikkien kehoja kunnioitettaisiin. Vaikka me ollaan totuttu, että niin ei tarvitse kysyä, mutta kyllä mä niinku aina sanon, että kannattaa. Kyllä. No sitten vanhat ihmiset ja seksi. Miksi se on tabu? Se on niin vahva se seksuaalinen uskomus, että ei vanhat ihmiset harrasta seksiä. Ja tässä myös niinku ollaan tosi vahvasti yhdyntäseksin niinku äärellä, että seksiähän on muunkinlainen seksi, itsensä kosketteleminen tai kumppanin kosketteleminen käsin, suulla, seksin apuvälineillä. Tavallaan ei ole vain oikeanlaista seksiä se, että on yhdyntäseksiä. Et se, siinä on paljon laajennettavaa, ja sit ylipäätään se, että voi olla hyvinkin intiimisti toisen kanssa hyvinkin vanhana vielä, mutta se vaan muuttuu. Niin kuin ylipäätään seksuaalisuus muuttuu, mutta se on seksiä. Et ehkä me vähän pelätään jollain tavalla sitä vanhuutta mun mielestä ylipäätään. Se voi olla. Se on niin vaiettu niin kuin ihan kokonaisvaltaisesti. Ja mä ainakin toivoisin, että koska me koko ajan eletään vanhemmiksi, että siitä puhuttaisiin ja siihen voisi henkisestikin valmistautua ja kyllä, kuulla niin kuin erilaisia tarinoita. Niin. Erilaisista niin kuin vaiheista, kun ikääntyy, ja sairaudet ja kaikki vaikuttaa omalla tavallaan. Niin, ja siinä täytyisi tuoda just sitä esiin, että kun me ollaan jokainen oma persoonansa, ja me ollaan sitä myös vanhana, niin tavallaan sitä, että sä voit elää oman näköistä elämää, ja niin kuin, että sulla on oikeus siihen. Mä just keskustelin mun gynekologin kanssa, niin hänen nuorin asiakas oli ollut 9-vuotias ja vanhin 90-vuotias rouva. Mun mielestä se oli kauhean ihanaa. Vitsit, mikä skaala siinä kyllä on. Kyllä. Joo. No, sitten on paljon uskomuksia, kun puhutaan senioreista, seksuaalisista haluista ja itsetyydytyksestä. Niin ajatellaan ehkä helposti, että ei sitten enää ole mitään haluja tai niinku tunne sellaista samanlaista tunnetta kuin joskus aikaisemmin. Kyllä, se on jännä, miten se on. Niin kun, kyllähän esimerkiksi naisilla vaihdevuosien aikaan tapahtuu muutoksia seksuaalisessa halussa. Kaikilla ei tapahdu niin paljon, ja se on tosi yksilöllistä. Osa saattaa jopa kokea, että vapautuu tästä niin kun pirun taakasta, mitä kuukautiset on ollut. Ja miehillä taas testosteronin lasku tapahtuu hitaammin. Mutta ylipäätään on sitten nainen tai mies, ja nythän pitäisi puhua myös ylipäätään jotain sieltä väliltäkin oleva ihminen, niin näihinhän on apua hormonilääkityksistä, ja seksuaalinen haluhan ei ole, toki hormonit vaikuttaa, mutta vaikuttaa ylipäätään se, että onko virikkeitä. Tavallaan miten itse aktivoi itseään, toiset kokee, että se voi olla helpotus, että pääsee eroon koko aiheesta. Joo. Mutta yleensä sillekin on sitten syynsä.
Niin. Että siellä voi olla siellä seksuaalihistoriassa jotain negatiivista, mikä aiheuttaa sen tunteen, että ei enää ikinä. Niin, niin. Mutta ehdottomasti niin kun ei ole ikärajaa, että no, vaikka ei itse pystyisi enää nauttimaan omasta kosketuksesta, niin toivottavasti siihen sitten olisi mahdollista saada avusteisen seksin työntekijä auttamaan. Niin, no siitä niin kun kehitysvammaisten osalta onkin niin kun ihan... Ihmiset tietää, mitä tarkoittaa avusteinen seksi, kun puhutaan kehitysvammaisista, mutta entä sitten seniorit ja avusteinen seksi? Se on vielä varsin vaiettu aihe, että toivottavasti se lisääntyisi, koska ihmiset tosiaan elää pidempään ja haluja on. Mm. Ja tavallaan, jos ollaan siinä tilanteessa, että ei itse pysty niin kuin antamaan itselleen mitään, tai jos on vaikka niin, että kumppani on sairas ja itse haluaisi seksiä, että tavallaan tässä on paljon sellaista, niin kuin mistä pitäisi pystyä puhumaan, miten me saataisiin avusteisen seksin työntekijöitä, ketkä voisivat antaa sitä, mitkä on ne säännöt, että se on eettisesti kunnioittavaa. Niinpä. Ja oikein. Että kyse ei ole siitä, että aletaan vaan hommia, vaan kyse on siitä, että tarkkaan mietitään, että mitä tehdään, miksi tehdään, miten tehdään. Että kaikilla on hyvä olla ja kenenkään rajoja ei rikota millään tavalla. Ja seksuaalisuus on ylipäätään osa niin kuin ihmisoikeuskysymystä, että et kuitenkin ihmisellä pitäisi olla lupa omaan seksuaalisuutensa ja tarvittaessa sitten avusteisesti. Niin. Ja tästä tulee niin kuin mieleen sitten se, että hoivatahto on vielä liian tuntematon, mutta et onkohan se tulevaisuudessa niin, että ihmisillä on hoivatahto kansiossaan jo oma osuutensa tästä, niin kun, että sinne voisi kirjata, että haluaako vai ei. Että kyllä niin kun, totta kai se voi muuttua se, niin kun, että sä et aivan välttämättä voi tietää, mitä sä just ajattelet silloin, jos et sä vaikka pysty puhumaan tai kaikkea niin kun, toimimaan silleen, kun sä oot ennen toiminut tai näin, mutta ehkä siinä on jo jonkinlainen ajatus siitä, että jos sellaista avustajaa olisi siinä, mitä se saisi tehdä ja minkä verran ja saako se olla mies tai nainen tai mitä niin kuin ajattelee siitä. Kyllä, ja toikin on varmaan aihe, mikä niin kuin kehittyy, että miten se tehdään, miten voidaan ennakoida. Toki toi on hankala aihe, jos ihminen ei pysty puhumaan ollenkaan, että silloin ollaan niin kuin hyvinkin vaikeassa tilanteessa sen suostumuskysymyksen kanssa. Kyllä. Et, niin, koska se, ihminen ei pysty ennakoimaan myös, mitä sairauksia tulee ja miten hän silloin pystyy viestimään sitä asiaa. Ja niin kun, onko niin kun silloin enää, tuntuuko se kosketus hyvältä. Et joissain, niin kun mä oon kuullut esimerkiksi reumapotilailta, että et seksuaalinen kosketus ja nautinto ja orgasmit voi auttaa siihen kipuun. Joo. Aidosti, että se voi niinku rentouttaa kehoa ja ottaa unohtaa kivun, mutta varmasti on tilanteita, missä tulee sellainen, että ei missään nimessä. Ja sitten on tietenkin joitain, niin kun, vaikka syöpähoidot voi niin kun kuivattaa limakalvot ja muutenkin niin pahasti, että ei niin kun sellainen perinteinen niin kun käsitys niin kun seksistä tai itsetyydytyksestä ei tule kysymykseen. Mutta mä ajattelen, että sitten se voi vaikutusta. Niin, kyllä. Että sellainen, niin kun mä sanoin, hiusten harjaus tai tällainen... Niin kun, otsan silittäminen, että senhän ei tarvitse olla mitenkään alastoman vartalon äärellä. Että kosketushoito. Että, niin, kyllä. Että siellä hoitotahtokansiossa voisi olla semmoinen, niin kuin ylipäänsä semmoinen seksuaalisuusosa, jossa voisi olla sitten vaikka siitä, että saako muuhun koskea. Että joku ei vaikka koskaan tykännyt, että sun hiuksiin kosketaan. Ja toinen taas tykkää, kun joku harjaa, että menee ihan semmoiseen transsiin siitä. Että niin kuin, että sellaista voisi... Niin kuin ajatella, että ihmiset voisivat niinku miettiä. Tavallaan tämä on sitä vanhuuteen valmistautumista. Ja kumppaninkaan keskustella, jos kyllä, on kumppania. Kyllä. Mahdollisesti, jos joku niinku perheenjäsen on mukana siinä tavallaan hoitotyössä, että mitä sitten toivoo. Niin. Et puhetta. Siis siitä se alkaa toisaalta tiedostaa, että et on lupa miettiä näitä asioita ja lupa toivoo. Ja sitten myös se, että et se tieto sit siirtyisi niille, ketkä niinku mahdollisesti voi vaikuttaa siihen asiaan. Niinpä. No senioreille ei ihan hirveästi... esitellä tai myydä ainakaan missään hoitokodeissa hirveästi mitään apuvälineitä tai mitään siis seksivälineitä. Miten niin kun tähän liittyvää tämmöistä häpeää ja tabuleimaa voitaisiin vähitellen poistaa sun mielestä? No siis, jos olisi oikein innovatiivinen tällainen seniorikoti, niin mä toivoisin, että siellä niin kuin olisi mahdollista vaikka jostain katalogista tilata itselleen jotain. Tai, niin. Tai että siellä kävisi vaikka tällainen
seksin apuväline, eli seksilelu esittelijä kävisi niin vaikka, että hänet voisi vaikka tilata niin kuin omaan huoneeseen, että ei tarvitsisi niin kuin niin, muidenkaan yhdessä valita. Joo. Koska siis tässähän tulee sukupolviero, että me nuoremmat pystytään ehkä kaveriporukalla istumaan alas ja tulee seksilelu esittelijä, ja meillä on tosi hauskaa, mutta tässä tulee sukupolviero, että se ei välttämättä onnistu sitten enää niin kuin vanhemmille ihmisille, niin hän ei ole kavereittensa kanssa senioritalossa välttämättä. Ei välttämättä, tilanne niin. Tilanne on myöskin hyvin erilainen. Niin. Mutta ylipäätään se, että sekin olisi jälleen niin kuin tuotaisi mahdolliseksi. Niin. Että sen seniorin ei tarvitsisi lähteä etsimään internetin suuresta maailmasta, että mistä näitä voi tilata ja sitten miettiä, että kun mä tilaan, niin miten mä saan sen tänne. Niin. Ilman, että kaikki tietää, mitä mä tilasin. Että se on niin kuin jälleen tässä, niin kuin, kyllä mä sanoisin, että niin kuin vanhuspalveluja järjestävät tahot, niin sinne vaan niin kuin innovatiivisuutta. Ja tämä on yksi osa ihmisyyttä, että mun mielestä jokainen tahollaan poistaa tätä tabua myös. Mm. Meidän pitää ottaa tämä siihen meidän ensimmäiseen senioritaloon sitten tämmöinen esittelymahdollisuus. Kyllä, mä voin tulla pitemään esittelyä sinne. Ja myös henkilökunta tarvisi koulutusta. Kyllä. Se on tärkeä asia, että ylipäätään vanhusten kanssa työskentelevät ihmiset tarvisi ymmärrystä enemmän vanhojen ihmisten seksuaalisuudesta ja tarpeista ja siitä moninaisuudesta ja tavallaan kaikesta siitä. Että siellä on paljon asioita, mihin niin kuin ei ehkä tiedetä, miten suhtautua, ja silloin voi olla helposti ensimmäinen vaihtoehto vasta ei. Niin, niin. Niin, ja sitten niille saattaa tulla ne omat tavallaan tunteet, tai ne, miten itse, että jos kokee sen tosi kiusalliseksi jostain syystä, niin se voi vaikuttaa siihen sun reagointitapaan, joka taas vaikuttaa, se sun tunne ja vastaamistapa heijastuu siihen, joka kysyy, sehän saattaa nolostua tai jotenkin niin kuin sulkeutuu niin kuin lopunkin tai näin, että se on hyvin sensitiivinen tilanne, jos joku seniori vaikka ottaa tuollaista asiaa mitenkään puheeksi tai edes silleen sivuavasti. Kyllä, siinä pitäisi kunnioittaa ja muistaa, mä sanon aina kaikille asiantuntijoille, että ei tarvitse aina tietää. Että voi sanoa, että mä en itse asiassa tiedä, miten tämä menee, mutta mä otan selvää. Kyllä. Että ei mäkään en tiedä todellakaan kaikki aina seksuaalisuuden äärellä, vaikka mä oon seksuaaliterapeutti, että sitten mä konsultoin. Kyllä. Ja just esimerkiksi tämä sairaudet ja seksuaalisuus, niin siellä on niin paljon asioita, mihin niin kuin ei kukaan voi tietää heti vastauksia. Että niinpä. Rohkeasti vaan ottaa sitten selvää. Niinpä, kyllä. No miten me voitaisiin nyt sitten kaikki yhdessä vaikuttaa tähän tämmöiseen suvaitsevaisuuteen ja niin kuin sen lisääntymiseen? Että jos me kaikki voitaisiin tehdä jotain tekoja tavallaan sen eteen, että senioreihin liittyvä seksuaalisuus ymmärrettäisiin paremmin ja osattaisiin sanottaa paremmin ja huomioida, niin mitä me voitaisiin tehdä ihan arjen tasolla? No arjen tasolla se on sitä, että ei väheksytä vanhojen ihmisten seksuaalisuutta, ei naurata sille. Jos se tulee puheeksi, niin puhutaan siitä kuin, niin kuin mä aina sanon, että hyvä miettiä, että miten haluaisit itselle puhuttaa. Kyllä. Että se on niin kuin hyvä mittari siinä, että ei kukaan meistä halua, että meidän intiimielämälle naurataan tai meidän keholle naurataan tai sitä arvostellaan. Tai niin kuin pidetään outona. Että se on niin kuin niin, mä sanon, että kun seksuaalisuudesta kun puhutaan, niin ihminen on enemmän alasti kuin alasti ollessaan. Että se on niin lähellä meitä. Niin. Ja tiedon lisääntyminen. Kaikki tieto, mikä liittyy ikäihmisiin ja seksuaalisuuteen, on se sitten niin kuin yleisesti ihmisille tai ammattilaisille, niin sitä tarvitaan. Toivottavasti tutkimus lisääntyy ylipäätään niin kuin yliopistotasolla ihan ja niin kuin tällaiset niin kuin sisäiset koulutukset, niin kuin on ne sitten lähihoitajat, sairaanhoitajat, lääkärit. Et paljon työtä on tehtävänä, mutta mä näen sen, että kyllä niin kuin tämä on muuttumassa onneksi. Niin kuin, kyllä. Ylipäätään seksuaalisuuteen liittyvä tabu ja vaikeneminen, niin sehän muuttuu myös sukupolvien myötä. Niin, kyllä. Että tämä on muutoksessa, mutta jokainen ihminen ansaitsi sen kunnioituksen seksuaalisuutta kohtaan ihan sieltä vauvasta vanhuuteen asti. Että se pitäisi olla niin kuin taattuna kaikille. Kiitos Maria. Oli oikein ihana jutella sun kanssa näistä asioista. Kiitos.